Moi kaikki, täällä on Kissa Pet Shops. Ja mä ajattelin nyt testata tällaista tikkuideaa. Se on teipillä tuolla. Ja joo. Siis mä vaan koitan tällaista ideaa. Siis laittakaa kommenteihin tuonne alas, että haluatteko te, että mä käytän tällaista tikkua vai normaalia. Sano sä ensin Lulu Pet Shopin mielipiteessä. Et käytä. Mä haluan käyttää. Mä sanon tää ihan tyhmältä. Kokos Pet Shopkin käyttää. Ei se käytä enää. Eikö? Ei. Miksi? Ja tarvitsetko sun matki Kookos Pet Shopia? Mä en matki. Tai pitääkö sulla olla Kookos Pet Shopia? Että sekin käyttää. Mutta joo, ihan sama. Lulu Pet Shop ei halua. Mutta aika moni ei halua. Siitä mä oon aika varma. Suolatikkuu. No vois mä käyttää suolatikkuu sit kepin sijaan. Et, sä käytät ihan sormias. Aha. Onks tää kivaa nyt? On. Paljon paremmin. Joo. Jos mä teen elokuvaa, niin täällä on vaikka toi, niin sitten mä liikutan tälle, niin Sä sanoit, että sä pidät vaan yhtä tai kahta sormea, etkä tälleen koko kättä. niin, mutta mä tykkään enemmän pitää tälle. No ei siltä tarvi olla taustalta. Mutta joo. Hehe, minulla on hienot korvat. Minä olen koira. Niin olet. Kuole, kuole, kuole. Olet. Ja joka juttu, kun se käytetään tiipillä tuolta mukaan, niin se jää aika paljon jälki. Eikä jää. Mulla ei. Mutta ihan nämä. Niin, kommentoikaa alas. Ja moikka, nähdään videossa.